Elikkäs uutta videota. Semmonen sarja kuin Iltasiivojat aloitetta. Ja näitä tehdään niinku nytten playoffeista, NBA ja NHL playoffeista tehdään joka kierroksella niinku. Playoffia ajaa varmaan. Niin, playoffia ajaa. Aina kun päättyy kierrokset. Niin. Tämmösiä niinku veikkauksia, miten näissä voi käydä. Tai miten tässä niinku meidän mielestä tulee käymään. Näin. Joo, minä... Se voit aloittaa. Niin, minä saatan aloittaa tästä. Mulla on täällä ensin on NHL:stä Dallas Wild. Tai Dallas vs Wild. Ja minä oon siihen sanonut, että Dallas. Dallas vs Wild. Niin. Minnesota vastaan Dallas. Ai niin muuta. Koska se on Dallas taas. Kaupunki. Niin, Dallas, Minnesota. Ja minä sanon siinä, että Dallas voittaa. Miksi? Minä olen sitä mieltä, että Dallas voittaa, koska siellä on 2 hyvää maalivahtia, enemmän laajuutta pelaajissa, entä kuin Minnesotalla, vaikka Minnesotallakin on hyviä pelaajia, mutta kyllä minä sille Dallasin puolelle menen. Sitten St. Louis Blues ja Chicago Blackhawks, ja se Blackhawksille menee se. Ihan vaan koska se menee. Ei siinä ole se mitään muuttia, kun se vaan menee. Ja sitten Ducks Predators Ducksille. Minä veikannut. Predators saattaa kyllä, niinku, jos Rinne pelaa hyvin, niin saattaa Predators kyllä päästä siitä jatkoon. Mutta minä veikkaan, että Ducks. Ja Kings Sarksi, koska Donskoi kärppäpelaaja. Sitten Lightning Red Wings, niin Lightning, koska Red Wings on vaan niin ärsyttävä joukko. Ja Capitals Flyers, niin Capitals toivottavasti nyt ensimmäiseltä kierrokselta pääsevät jatkoon. Ja Penguins Rangers, niin Penguins voittaisi se. Mikä vie Stanley Cupin? Stanley Cupin vie Washington, jos ne vaan sattuu pääsemään sitä ensimmäiseltä kierrokselta jatkoon. Joo. Ensimmäinen Dallas Stars, Minnesota Wild. No siellä on maalivahtina Dubnukki Minnesotalla. Dallaksella on Lehtonen ja Niemi 2 maalivahtia. Kyllä ne, jos toinen pettää, niin toinen sitten ottaa koppeja. Eli Dallas vie. Vaikka kyllä on Minnesotassa kovia hyökkäjiä. Haula on pelannut kovasti ja on Pariisia ja Vanekkeja. Kyllä Dallas vie silti. Ja St. Louis Blues vastaan Chicago Blackhawks. No Blackhawks ihan vie tämä reilusti. Paljon paremmat pelaajat, paljon paremmin pelannut. Maalivahti ehkä vähän kysymysmerkki tällä hetkellä nyt. Mutta kyllä ne ei St. Louis Blues ehkä mikään loistava on maalivahti nyt ollut. Vai mitä mieltä? No ei se nyt ihan loistava, oikein ole Halakke. Niin. Halakke on kuollut Islandersissa. Niin. Sitten Anaheim Ducks, Nashville Predators. No Predators vie. Ja no Rinne, kova. Ducksilla on 2 perusmaalivahtia. Gibson, jos innostuu, niin tosi kova. Ja kyllä me luotetaan Forsberg ja Josi ja muut kovat kuninkat siellä. Ja kuninkasta puhutaan Los Angeles Kings vie San Jose Sharksin, koska huomattavasti parempi maalivahti. On kuitenkin kovempi hyökkäyskalusto ja puolustuskalustokin. Ja no puolustus en tiedä. No, niin. On se mikä Tää
Sitten Florida Panthers, New York Islanders. Islanders vie, niillä on kova vire päällä. No, Thomas Grace maalissa nyt ehkä vähän kysymysmerkki. Onko se pelannut ihan hyvin? On, ei siinä. Jos Halaki pääsis. Onko se sitten loukkaantunut, en tiedä. Sitten Tampa Bay Lightning ja Detroit Red Wings. Tampa Bay voittaa, koska Bishop on kuitenkin kova. On Howardikin, mutta Detroit on vaan niin homojoukko, että se ei pärjää. Sitten Rock the Red, Washington Capitals, Holt Beast, ihan kuningas jätkä. Ovechkin tekee hattutempun per peli ja Kutsinetsui syöttää aina maalin takkaa. Ihan aina kulmalla ja maali tulee. Flyers ei voi mitään. Pittsburgh Penguins ja New York Rangers. No, Rangersilla mä muutan tämän. Tämä on Rangersi voittaa tämä. Niin sinä oot sitä mieltä. Ei kyllä. Pittsburgh on idioottijoukko, ihan homoja jätkiä. Ne voittaa silti. Kyllä Pittsburgh vie letangit ja Matt Murray ehkä maalissa saattaa olla jonkun verran. Fleury. Fleury, kyllä mä luulen, että Fleury on kuitenkin enemmän pelluutetta. Lundqvistin pelaa Rangersille. Niin, ei siellä sekä huono on, mutta se saattaa hyvin. Vaan Rangersille nyt Zuccarelloa on. Oo, siellä. Näässiä ja muuta konkareita. Saattaa vaikka yllättää. Joo. Stanley Cupin tosiaan vie Washington. Niin, se jäi siitä sitten pois. Tosiaan Larry O'Brien Championship Trophy, eli NBA:n palkinto. Nyt siitä veikkaillaan. Niin joo. Veikkaillaan, että miten pärjää joukkueet. Joo. Ja ensin puhutaan semmoista kuin yhdestä koripallolegendasta, joka lopetti viime yönä, eli Kobe Bryant. Teki semmoset perustehot 60 pistettä. Perus. Niin ei mitenkään niin huonosti oo semmoselle, on se nyt 38? On se 37 vuotta. Ja 60 pistettä. Se on kuningas jätkä vaan yksinkertaisesti. Monet pelaajat ei ole monta pelaajaa, joka tekee 60 pistettä urallaan. Niin. Harva pelaaja tekee tosi harva. Niin. Joo, vaan aloitetaan. Voi aloittaa sitä. No, Cleveland Cavaliers ja Detroit Pistons. Cavaliers voittaa. Se on nyt tosi selvä. Niin. Voitti oman konferenssin. Niin. Sitten Raptors Pacers. Ja Raptors voittaa sen kyllä. George ei yksin pysty viemään Pacersia pitemmälle. Ei. Sitten Miami Heat ja Charlotte Hornets. Miami voittaa. Se on vaan kovempi tasosta koripallolla pelillä. Niin. Sitten Hawks Celtics. Celtics vie sen. Enemmän semmosia perusjätkiä on kuitenkin ja semmonen niinku pelaa hyvin joukkueena. Niin minun mielestä niiden peli on semmoista, että ne pelaa tosi hyvin joukkueena. Niin joo. Yksi niinku parempi pelaaja kuin semmonen huippupelaaja, mutta loput sitten kaikki semmosia perusjätkiä. Jep. Oklahoma City Thunder, Dallas Mavericks. No Vitki ei yksin pysty. Ei pysty yksin Maverickia viemään yhtä pitemmälle. Kyllä Durant ja Westbrooki vie Thunderin jatko. Clippers Trey Blatcher. Sitä Clippers voittaa sen ja Griffini, Paul ja Jordan. Onhan McCollum ja Lillardit Trey Blatcherilla, mutta ei se auta nyt
Clippersi pääsee siitä jatkoon. Osaa ne sarja kuitenkin. Griffinikin alkanut pelaamaan nyt. Niin. San Antonio Spurs, Memphis Grizzlies. San Antonio tällä hetkellä pelaa ehkä parhaiten joukkueen. Tai semmoista, se pelaa omalaatuista koripalloa kyllä. Niin. Niitä syöttöjä. Niin. Niitä on aina hyökkäyksissä ihan mukavaa. Niin jo. Kyllä ne vie Spurssi menee jatkoon tästä. Saattaa jopa olla mestaruus. Niin. Niitä mestaruus suosikkeja. Niin. Minkä Cavaliers ja Raptors ja Thunder ja Clippers minun mielestä. Niin. Ehkä mestaruussuosikkeja. Sitten Warriors ja Rockets. Sehän menee Warriorsille aika helpostikin pitäisi mennä. Että kyllä pääsee taas, Warriors pääsee taas pitkälle. Ainakin mitä nyt on tuommoisella pelillä ennätys, pulssi ennätys rikki 73 ja 9 tämän kauden pelit, että kyllä se pitäisi olla aika selvä peli. Toisaalta ei playoffissa ikinä kyllä selviä. No ei, selviä ottelusarjoja, niin. mutta kyllä ne vie sen. Pitäis niin. Ja kuka se oli voittaa tuolla Larry O'Brien ja Champions Drop. No Cavaliersi vie. Kyllä mä luotan Cavaliersi. Mä luotan Cavaliersi. Joo. Minä oon sitten tietenkin Warriorsin kannalla, tai nimenomaan Spurs voi oikeesti kyllä mennä pitkälle kanssa. Että se on kyllä ihan niinku tosi kova suosikki siinä. Että Warriorsin minä pistän vielä vähän ylemmäs, mutta Spursi tulee kyllä siinä kanssa. Ja Clevelandkin siinä takana tulee aika samalla viivalla kumpikin. Joo, Näin. niin jo. Ja tämmönen video tuli nyt tehtyä tällä kertaa. Ja Lauantaina varmaan tehdään. niin. Eikä. Niin, mahdollisesti tehdään semmoista pientä videota ja eikä siinä.